Joo, joo. Nyt on edessä unboxing tuotteen ensi avaus. Kyseessä on, tadaa, mikäs tämä on? Hover ARX1. Wow. Mikä tämä on? Drone? Ei. Lentävää, mikä UFO? Ehkä lähempänä sitä. Droneta ei ilmeisesti kuitenkaan ole, koska tämä on niin pieni ja se ei vaadi sitä ohjainta. Tämmöisen tilasin netistä, se tuli tuonne tuli kaupan sinne K-kauppaan ja sieltä kävin sen hakemassa. Tässä on pakkaus Hover X1, tässä on vissi joku aikaisempikin versio jo olemassa. Pakkauksessa on varsin itse asia, eli drone, tämän kokoinen, ei paljon isompi kuin kännykkä. Mulla on tuossa kännykkäkuva, niin en pysty sitä näyttämään, mutta pieni kuin mikäkin. Ja tämä on tosiaan semmoinen, että se mahtuu vaikka taskuun tai jonnekin lenkin aikana ja nopealla avauksella irta päälle. Sitten sä annat siihen ohjeen, millä tavalla se lentää. Niin pystyt tosiaan sitä kontrolloimaan. Ja tässä on niitä eri vaihtoehtoja. Sitten tuosta virta päälle katsotaan. Täällä laatikossa on ohje. Before first flight. Ei saa sisällä olla, okei. Millään ulos. Ja miten tämä lähtee käynnissä? Se lähtee tästä kädestä lentoon. Sitä virta päälle. Kokeillaanpas huvikseen, eli mitä se tuumaa. Sitä virta päälle. Sitten mä latasin tuohon sovellukseen jo sen, eli periaatteessa sitä voi ohjata silläkin, mutta siitä voi erilaisia asetuksia ja muita tehdä. No niin, eli joo, tämä pitää aktivoida ekaan sillä appillä, että se ei nyt ihan vielä lentoon lähde, mutta tässä on näitä lentovaihtoehtoja, että se on tuossa edessä tai sitten se tästä lähtee ylöspäin, semmoisen kuvauksen tekee, tai sitten se kiertää kerran ympäri, tai sitten se nousee suoraan ylös, kuvaa koko aika semmoinen 10 sekunnin pätkän, eli valmista materiaalia tulee aika kätevästi. Sitten se, että seuraa, ja sitten että seuraa takana tai sitten seuraa edessä. Ja uutena ominaisuutena tämä, että se tulee sivulla kun kuljet. 25 kilsaa tunnissa on se maksimi vauhti, mitä se kulkee. Muita ominaisuuksia, 2,7K-kuvaa. Olisiko tässä muuta lisää kerrottavaa? Veden päällä ei saisi lennellä. Siinä nyt ei varsinaisesti hirveästi ole niin kuin näissä DJI-kameroissa niin näitä joka suuntaan näitä kameroita tai niitä, ettei törmää. Alaspäin tämä nyt ei pitäisi törmätä, kun täällä ainakin jotakin on näitä sensoreita. Tämän on nähnyt Toivasen Teemulla muun muassa, niin siitä vähän innostuin tämän hankkimaan. Mutta tosiaan näin pieni, mulla on pieni kämmen, siihen voi suhteuttaa. Valkoisena näitä myös saa. Otin tämän mustan version. Olisi ollut semmoinen, missä olisi ollut tuossa kaksi akkua ja semmoinen laturi. Niin en ottanut niitä. Tämä oli 375 tämän hinta. Olisi ollut 90 jotakin se postitusmaksu, mutta se tuli siihen samaan hintaan. Ja mikä se lentoaika? Noin 11 minuuttia kuulemma. Se saattaa, tai arvioin, että se just ehkä riittää, jos yhdellä lenkillä vähän kuvailee, että se 10 minuuttia olisi se lentoaika tällä näin. Siinä sitten oikeastaan on kuten laatikossa muuta tavaraa. Säilytyspussi on. Sitten tuolla on varmaan jo latauskaapeli. Muuten unboxing oli oikeastaan siinä. Ei mitään ihmeempää. Tuote Hover ARX1. Tässä oli nopeasti pakkaus avattuna. Katsotaan vähän vielä seuraavaksi sitten otan tätä käyttöön. Täällä oli itse asiassa jo ohjekirja.
Tuolta sovellus otetaan puhelimesta. Sitten katsotaan, pistetään virta päälle. Se varmaan ilmoittaa uudestaan sen sama, että connect. On ai se sanoi nyt mitään. Se sanoi ekalla kerralla, että pitäisi yhdistää sen. Katsotaan, tuolla on tossa my hover. You don't have a hover yet. Connect it. Connect. Sitten enable the following permissions. Allow access to location. Allow access to nearby devices. Sitten turn on location on Bluetooth. Eli nämä pitäisi laittaa jo kummatkin päälle. Bluetooth ja noin. Katsotaan, mitä sitä seuraavaksi sanoo. En tiedä, onko sille virtaa, että johtuuko siitä sitten tämä, että ei. Se kerran se ilmoitti, että connect. Tap to activate. Tuolta noin päällä, joo. Okei, pitääkö näille vielä luvat antaa jo tässä puhelimessa? Okei, nyt. Katsotaan. Sitten press and hold the power button until status indicator turns green solid. Tällaista käden päällä nyt, niin kun se periaatteessa pitäisi lähettää. Ja otetaan tuolta toi press and hold power status. Nyt mä painan sitä pohjaan. Nyt se kamera siellä vähän liikahti. Current mode, hover. Please download Hover X1 app. Connect and activate the device on the app. Uudestaan nyt valitsen tuolta connect. Joo. Sitten jos mä tässä aktivoin, niin tää kyllä lähtee lentoon tästä. Ei kai siinä mitään. Ensimmäinen kerta sekin on sitten. Activation succeeded. Pannaan vielä kerran. Before starting to fly, pick up, hover and follow me. Please complete 7 tasks. Okei, tässä pitää 7 tehtävää suorittaa ennen kuin Please hold hover in your palm horizontally and align the camera. Eli näin pitää toimia ykköstehtävässä, kakkostehtävässä. Please use the other hand to short press the power button. Eli se pitäisi tehdä, että kun tätä vielä kerran painaa. The device will hover after completing the flight path. Please hold out your hand and place it 1 foot below the device. And wait for the device to land on your palm. Continue. Hover. Nyt se lähtee sitten. Aha. No siinä oli. Detected. Please pay attention to the surrounding environment and avoid obstacles. Okei, no siinä oli jo ensimmäinen lento. Se tulkitsi sen kolliisien törmäykseksi. Sitten please use the other hand after takeoff, hover will hover in front of you. At this point you can remove your hand. No niin, mä otin sen käden kyllä pois. Se ei varmaan mennyt läpi sitten tämä vielä. Niin the device will hover after completing the flight path. Please hold out your hand and place it 1 foot below the device. And wait for the device to land on your palm. Continue. Hover. No nyt se on tehtävä suoritettu. Red light indicates filming is processed. Nyt se kuvaa, kun punainen valo palaa. Eli tees kuvamateriaalia sen kuvata. Sitten painetaan next. Try moving your position, eli mä kun liikun, tämän kameran pitäisi mua seurata.
Oh, joo, niin se taitaa tehdä. Tämä vähän tuota. Mutta joo, kyllä se niinku seuraa mua. Joo, vähän liikahdin tuossa. Sitten tota... After shooting, please place your palm. Eli mä laitan käden tohon alle, niin sen pitäisi laskeutua siihen. Niin mä nostan sen käden tuohon noin. Sitten sen käden sen alle. No ja siinä se laskeutui. Eli ensimmäinen tehtävä suoritettu. Eli laitan käden sen alle, niin after the propeller shut off, the flight is officially completed. Eli ensimmäinen lento on tota suoritettu. Ja painan tuon understood, niin siinä oli sitten tota ensimmäinen lento. Tässä heti näköjään tota päivitystä tarjolla, niin pistetään päivitystä vielä saman tien menemään tähän Hover X1. Tässä saattaa kestää, niin pistetään kamera pois vähäksi aikaa. Sitten jatkuu, täällä lukee, että updating. Siinä lukee, että sininen valo palaa silloin. Sitten tota se muuttuu vihreäksi tuo valo. Update completed. Solid green indicator light. The update will complete within 10 minutes. Please stay on the current page during updates. Eli 10 minuuttia tässä saattaa kestää. Yes, hover is restarting. Eli päivitys on tehtynä. Siinä on sitten painetaan done. Sitten jatkossa se automaattisesti päivittää tuota. Nyt on 7.5.1 päivitysnumero tuohon tullut. Sitten täällä on tätä appia, jos tässä vähän katselin nopeasti, niin are you connected to hover? Mites tää nyt tää niinku... Juu, tää on niinku... How to set... Täällä on näitä ihmisten tänne laittamia videoita tänne appiin. Sitten täällä on tää eri lentovaihtoehtoja. Tuolla, että se on siinä paikoillaan. Toiset lentää poispäin siinä kohteesta. Täällä niitä seuraa sinua. Sitten että täällä että se kiertää ympäri. Voi, niin videota voi katsella. Sitten se on niin tästä se lähtee tosiaan kohteesta suoraan ylöspäin. Eli semmoista lintuperspektiiviä kuvaa. Snapshotti taitaa ottaa videoja. Dolly track tarkoittaa, että se kulkee sun edellä. Ja joku manual control. Eli tästä toimii myös kaukosäätimenä tämä puhelin. Ja tuota, sitten on sivustat kuvaa, niin tämä on se uusi Smart Control, en vielä tiedä, siinä lukee, että Advanced, eli ei ihan peruskäyttö, eli ilmeisesti. Tuossa voi olla vielä verrata, että se on niinku tosiaan tämän kokoinen, ei hirveän paljon niinku kännykkää isompi niinku tällä tavalla. Tietysti vähän paksumpi on, mutta kevytrakenteinen. Mutta nyt se tosiaan latailee tossa, niin saattaa olla kyllä virtaa jo ennestäänkin jonkin verran. Katsotaan, että tuota vielä yhden lennon otan. Eli otetaan tuo hoveri tosta noin. Katsotaan, toimiiko se näin. Take a look. Täällä joku video täällä on. Okei, katsotaan. Se varmaan täältä tarjoaa jonkun videon, että voi katsella. Setup. Eli täällä voit asetuksia tehdä sitten esimerkiksi tuohon, että se on niinku kädellä, että settingsin laittaa, että se on kuvaa videota ja koko ajan ja minkä laatusta ja näin poispäin. Joo. Switch to hover mode. Katsotaas. Jos sitä päivittää, niin sitten sillä tavalla. Sitten tuosta vielä vaikka yksi koelento. Eli sen pitäisi lähteä, kun tuosta kun painaa, niin low battery, se ei suostu lähtemään jo, eli latailaan sitten tästä eteenpäin tätä. Ensimmäinen käyttöönotto, puhelinsovelluksen päivittäminen, ensimmäinen lento. Ja sitten se päivitys on siinä nyt käynnissä tällä hetkellä. Vihreä varo, valo palaa, yksi lento tehty. Mutta tosiaan pienikokoinen
tälleen näytettynä. Tässä tosiaan DJ Rainmaker, laitan tuohon videon, niin tätä on aika perusteellisesti esitellyt. Siinä kertoo sitä, että nämä on vähän tämmöistä joustavaa. Varmaan tulee törmäilyä jonkin verran, mutta pitäisi kestää. Ja monikäyttöinen, helppo. Ja ei tosiaan sitä ohjainta enää vaadi ollenkaan, kun aikaisemmin se oli se, että jos lähdet lentämään, niin piti ottaa ohjaajan mukaan. Tai itse asiassa ohjaimeen laitettiin tämä puhelin, se laitettiin sen kiinni ja sitten monempi laitettiin virtaan ja sitten luotiin se yhteys niin kuin droneen ja sen ohjaimen kanssa ja sitten se piti hakea se satelliitti. Kaikissa näissä meni aina muutamia minuutteja ja semmoista aikaa vievää sen lisäksi, että oli enempi tavaraa kuljetettavana. Nyt tosiaan ei tarvitse puhelinta ottaa, vaan pelkästään tällä dronella voi niin kuin lentää ja niin, ottaa niin vaikka taskuun lenkille mukaan, niin onnistuu sille tämmöisiä lyhyitä juttuja sitten kuvailla siinä lenkin ohessa. Mitä ajatuksia video herättää? Innokkaat meikäläisen kanavan seuraajat. Pistän tämän tästä nyt heti videon YouTubeen tai teen kohtuun nopeasti ja yritän ehkä huomenna uuden ensimmäisen lennon tehdä sitten, niin katsotaan minkälaista matskua tulee. Muuten niin hyvät päivän jatkot. Morjesta!